Aimo kömpii autoa. Joo. Sitten meillä on peräkärry taas mukana ja olemme menossa sinne samaan paikkaan, mistä Toyota haettiin. Ja mehän tehtiin siis myös muitakin kauppoja kuin Toyotasta ja katsotaan sitten perille, mitä sieltä tulee, jos se mahtuu. Pitäisi mahtua. No niin, siellähän se on pressun alla, mitä tultiin hakemaan. Mä en ole ihan varma, mahtuu sitä leveydestä, mutta kyllä se pitäisi mahtua. Se on siinä kiinni. Se on mittanauha. Ei oo. Se mittanauha on siinä, kun me ruvetaan koettaa sitä. Eikö tätä voisi laskea alas? Ei. Ei tää vee. Ei ollut mittanauhaa, mutta on silmämääräisesti silloin arvio, että kyllä se mahtuu. Mahtuu se. Jää vielä reilusti tilaakin. Sentti per puoli. Joo, aidot vielä täytyy katsoa löytyykö. Sitten on yksi toinen juttu, katsotaan kohta. Jos me ne aidot löydetään ensin. Ruvataan perunaviljelijä. Laitaa sinne jo niitä. Tuolla
Tänne ei tarvitse tehdä mitään pesua. Se ei tarvitse edes sitomista. Se on siinä ja sitten kun kerran kauppoja hierottiin, niin me hierottiin myös kahdesta peräkärrystä ja siinä on toinen ja tuolla sitten toinen. Ja tuota, juu, täytyy tyhjentää, kun saadaan, kun katsastuskonttorilta selvittelin, niin rungon sarjanumero täytyy löytyä. Sen perusteella saa sitten siirtokilve. Tää löytyy varmaan helpommin. Tää on sen verran leveä, tai mahdu tuohon peräkärryyn. Ellei sitten kato. Ota pois noita. Täytyis, onkohan meillä metrimitta nyt mukana autossa, täytyis selvittää, että jos tästä ottaisikin vaan tämän lokasuojan ja pyhä, ei, toi akseli on kuitenkin niin leveä, ei se onnistu. Ei se onnistu. Että tää olisi muuten, jos olisi pelkkä, katsotaan nyt kun otetaan toi tavara pois siitä ja selvitetään se sarjanumero ja katsotaan, jos tämän saisi kipattua nuritten, niin voisi katsoa, jos saako ton akselin muka helposti irti, niin mieskin peräkärryssä. Se on yksi mahdollisuus. Jep, täytyypä ottaa noin tavara pois. Noin siinä olisi kärry kyljellään ja mittailin. Oma kärry on maksimissaan sinne mahtuu 1,38 m leveä. Mutta tää on reilusti yli. Niin mä ajattelin mitenkin silleen, että kun tähän ei tule minkään tieliikennekäyttöön, niin tuoda seuraa kertaa rälläkkä mukaan tosta poikki. Noin. Niin silloin tää jalokasuojat irti, ne on polteella kiinni, niin silloin tää leveydeksi jää 1,30 m, niin sitten saadaan tänne kärryyn. Kärryyn mukaan. Ei tarvitse kilpeä hakea. Tässä nyt on kattellut, mutta ei tätä löydy sitä sarjanumeroa kovin helpolla. Ja olisiko se tossa sitten? Ei. Ja tämän hinauskuntoon laittaminenkin. Jaha, täällä on. Joo. Ei tätä oikein viitti lähteä hinaamaan. Joo, että rälläkkä vaan. Ja pienempi pulttipyssy saadaan noin pois. No nyt lähtee rälläkältäkin kyllä. Että. Ja tää muutenkin tästä puretaan lokasuojaa, ei laiteta enää takaisin ja semmoista. Sitten täytyisi katsoa toi toinen kärry vielä. Minkälaiset mitat siinä. Joo. Minä en kerro vielä mitä näistä tulee, mutta sitten kun niiden kimppuun mennään, niin sitten kerrotaan salaisuus, että mikä on käyttötarkoitus. Sitten tämä toinen. Siinä on korotetut laidat. Ja katsotaan nyt sitten, kun me heitellään tavara pois siitä, että minkälaista touhua sekin on.
Tässä on sama juttu, että leveyttä liikaa, että mahtuisi kärryyn. Ja tää täytyykin sitten purkaa. Tästähän lähtee noin paukuttamalla. Toi on joku 21-22 millinen pultti ja siellä varmaan joo vähän isompi vissiin sitä tuolla takana täytyy tuoda lenkkejä ja pulttipyssyä, niin paukutetaan pultit irti. Kierrejou, siellä ei ole mitään kuppeja, se on vaan vähän sidottu tuonne kaskumaan mennyt. Kai tää kilvellinen on ollut. Joo, vaan tolleen. Ei mitään jousikuppia. Vielä aika vahaa. No. Tää kuitenkin puretaan. Ja sehän tulee nyt sitten purettua siinä samalla jo. Niin. Eli tässä on toinen projekti. Pihallehan nää tulee siis olemaan. Hommaa näissäkin on ennen kuin ne on käyttökelpoiset. Nämä kummallekin on omat juttussa suunniteltuna, mutta täältä puretaan kaikki ylimääräiset pois. Tuolla viikolla. Joo, ei noilla vaneerit. Noi vaneerit vaihtuu. Runko taitaa olla ok. Juu, metallirunko on ok. Joo, ei siinä mitään. Sähköt lähtee pois ja kaikki tämmöset tästä. Ei tarvita niitä. Näistä tulee ihan hyvät. Renkaat täytyy katsoa, onks 105-515. Kyllä me tähän renkaat löydetään. Tää on rikki niin pahasti, ettei tee mitään. Se on sitten hyttynenkin. Noin. Nyt on sitten Nokkonen ja Hittynen pistänyt tälle kesälle. Tässä oli tää pidempi vetoaisa, niin tälle on tietty tarkoitus olemassa. Ja kummatkin saa oman, hei. Niin, käsin näitä vedellään sitten. Leikisti oman. Näitä voi vetää sekä popparilla että sitten sillä isommalla niin leikkurilla. Niin. Mutta en kerro vielä, mikä on tarkoitus. Ei kerro. Täytyy pitää jännityksessä. Eihän meistä koskaan tiedä, tuleeko niistä edes. Ei, se voi mielikin muuttua, niin. Että tulee jotain muuta yhtäkkiä. Niin. Ei luvata mitään. Joo. Semmoset sitten täytyisi lähteä. Niin. Niin. Seuraavan kerran kun tullaan, niin katsotaan kumpi otetaan mukaan ensin. Niin. Varmaan toiku siitä, että se väylä. Meinaatko tähän sama juttu? Ei, kun tää otetaan pultit pois tästä. Ja joo, niin se täytyy olla pulttipyssy ja kaikki pois tosta. Työkalua tuoda mukana vähän, niin tää irtoaa koko akselista niin tästä. 390. Vai? Katsotaan missä on. Se täytyy sisäpuolella. 3 metriä. Ei mahu millään. Ehkä se täytyy toi
joko niin, että Aisa tota noin niin poikkastaan, taikka sitten se tää on toistepäin ja Aisa tulee tuota läpitte ja siihen punainen lippu. Niin, kesi on nähty. Niin. Että näin en jaksa kyllä nostaa tuota. Ettei tarvitse, kun se vedetään liinalla tai taljalla. Okay. Sitten täytyy olla rampit mukana. Ja, ja mutta niitä ramppeja voi, tai täytyy ne rampit olla, että saa sen sinne kyytiin. Mutta kun siinä pyöriä silloin enää olla, niin. Niin. Mutta mä luulen, että me otetaan toi ensin. Ja joo, mä luulen kanssa, että toi on se, joka. Mitä sitten? Hitaasti, hyvä tulee. Siellä on ne lankut, mitä pitkin sitä voi sitten vetää. Niin. Joo. Mutta otetaan toi toinen. Niin. Sitten kun tullaan hakemaan, niin toi ensin. No vaan edelle ei ole mitään väliä, vaikka ne hajoo, kun toi on hyvä. Tuossa on kaikki oikeastaan hyvä. Mä renkaat pitää. Renkaat pitää molempiin vaihtoa. Mitäs koko renkaat tässä oli? Meillähän on siellä niitä renkaita, mutta ne oli 15 tuumaiset noin. Ja nää on 13 tuumaiset. Siellä oli 13 tuumaisia muistaakseni. No. Tää ainakin on sökö tää varmaan tämä. Eiköhän niitä aina löydy. On teiltä vissiin hyvät. Joo. Semmosta. Lähetään kotiin. No, sitten on Nautiluksen vesille lasku, mutta sitä ennen vähän pestää sitä kevyt painepesu. Tuleehan se likaseksi tuossa, mutta puhutaan nyt sen verran, että vähän lähtee lika pois siitä. Siellä on varmaan jotain tuolla. Nyt tulee pöly.
tämä nyt tässä pysty kurattomaksi tekemään. Sitten noi airon vahvikkeet täytyy uusia. Toiselta puolelta ihan niin, mätäjä. Niin no. Nyt se naru kiinni. Se on tuossa renkaan. Tän saa varmaan nyt nostaa ylös. Saa. Ovella nyt. Jaha. No. Toinen pää on sitten parempi. Täytyy ostaa tuota noin kunnon nartsa. Laituri on tekemättä vieläkin. Keren. Sinne se. Tuleeko takaisin enää? On päästi. Ei se tälläkään suihkua vettämistä. Se on just oikein kokoinen tähän. Meet sä kyytiin? Sitten se irtoo tästä keskeltä. No, pistetään sen narulla. Tee nyt se merimiessolmu. En mä osaa. Etkö? Niin, merimies on eri mies. Tää on eri mies ollut. Siinä meidän lammikko melkein, no näkyy se kokonaisuudessa. Ja tonne tulee sitten laituri. Tuonne. Sitä vielä tiedä mihin se tulee. No, toi on niinku... Niin, katsotaan niin. Järkyy. No tässä nyt näkee tämän mittasuhteet, ei tää lampi nyt ihan mä voin mennä 10 senttiä kertaa 10 senttiä. Että kameran kautta on aina vähän vaikea mittasuhteet näyttää, mutta... Hyttysiä on kyllä tälle tähän aikaan, ei enää ole kiva olla. Kyllä tuossa... Sähköperämoottorilla voi mennä ympyrään. Ei, mutta sitten Lehijärvelle vaan. Tää sopii tuohon peräkärryyn niin mainiosti, että ei tarvitse jättää sinne varastettavaksi. Joo, ei sitä voi sinne jättää. Se häipyy varmasti. Onhan siellä niitä veneitä ollut, mutta eipä ole kaikkaan vienyt niitä. Mutta parempi. Parempi se on sitten aina. No. Tarkoitus oli vähän isompi, mutta tämähän on ihan passeli. Helppo kuskata aina mukana. Tämä sopii tänne. Ja tonne tulee sitten isompi. Mutta jos Lehijärvellä jotain 6-metrisiä aaltoja, niin sitten ei viitti. Ei viitti mennä. Se on kiva kesällä kellua.
Eikä kerrota enempää, mitä meillä on suunnitelmissa taas siihenkin. Tämän nimi on nyt Nautilus. Se täytyy tekstata siihen tai kirjaimilla laittaa siihen. Tämä viikinglinen ei sitten tule tälle vesille. Titanikin vielä sille lasku pitäisi myös suorittaa. Joo, nyt täytyy kerätä rompeet pois. Ja alkaa olenkin tämä päivä putkassa kuin putkessa. No tota, otan nyt sellainen yleiskuva. Täällä on tosi vihreitä nyt. On. Nurmikko. Mä istutinkin tänään jo yhden jutun. Nurmikko täytyy leikata. Joo. Ne on nyt on märkää eikä ole aikaakaan enää. Saunan lämmitystä. Vaimo tässä tänään teki ostoksen ja osti Hatsiiliaa. Hatsiiliaan. No. Ja istutti sen siihen. Siihen mä sen tälle. Se istuu siinä, siinä jaloilla. Se on nyt siinä. Ja siinä on tää minilammikko. Siihen pitäis se suihkupumppu hommata. Hajos kerran. Kultapallerot siinä. Täytyy lisää ostaa näitä kultapallerot. Nyt kasvaa kyllä aika korkeaksi. Mm. Noi pitää leikata. Noi mä yritän huomenna leikata. Nähtiin tämmönen isompi ankkakin, mikä on tarkoitettu lammikkoon kellumaan. Joutsen. Eiku joutsen siis. Mähän sanoin sammakko. Niin, sanoit sammakko. Niin. Ei vielä raskittu ostaa. Täytyy ruokaakin ostaa. Niin täytyy. Nyt on ostokset ostunut ja sitten taas. Jotain kärsimystä tuossa, kun tää voi hyvin taas. Kyllä tässä on kärsimystä koko ajan. On koko ajan, mutta tässä on näin valtavasti nuppuja. Mikä tää taas oli? Tää vai? Tää on toi... Niin on. Se on Atsalean sukulainen. Elikkä... No... Vitsilea. Toi... Nosta sen nimeä. Mikä se oli? Odotas nyt, se liittyy vuoriin tuohon. No, kaikki tietää tämän kyllä. Rododendron. Se on. Rembrandti. No, se, just se. Kauhea tämmönen tietämys on suuri. No, pallotuijat ei ole enää pallotuijia, ne on. Ei. Ne on Ne kuuluisi aina leikata. Joo. Noi on hauskat noin havut tuolla, kun ne menee talvella ihan ruskeaksi. Nyt ne on taas jo niin vihreitä. Täytyy ostaa semmoset sakset, millä voi tehdä pyöreät. Kalliokin täytyy putsata. Meidän työläinen on vähän laiska ollut. Muilla mailla. Saa nähdä, keritäänkö tänä kesänä tekemään tämä ympärystä, kun piti tehdä. Mutta tässä on niin paljon kaiken näköistä on. Että... Voi olla, että se jää ensi kesään sitten. Tää piti tehdä liikenneympyrät. No se tai siis niin, tää. Sitten tää keskusta tulisi vähän. Voihan ton jo kaapia valmiiksi sen, että tohon tekee sen ajoreitin. Niin täytyy saada ensin uudet lamput. Ja sitten tää kukkakeskus tulee sitten vähän erilaiseksi. Nää reunat. Pois puut ja lähtee pois, ne on siinä jo alkaa pehmeneen. Niin ja ne tulee. Ne on velvollisuutensa täyttänyt jo. Tää tulee siihen mukaan. Niin, vähän isonee tää. Tää kivi jää sisäpuolelle. Joo. Nyt saunan lämmityksiä. Joo.